Demopäivä. Niin, pikaa moraalus. Puhutaan tosta. On hyvä HD-laululla kuvataan vaan. Kenen se on? Risto. Häh? Risto. Et saa aika halvalla nykyään. Ei nuo maksaa yksi tonne. 399 ja 299 on halvemmat. Joo. Electric. Se sähkö muuta. Se on keskellä, jos on joku hais. Kuvataan nyt jätkeen ilmeet. Vähänhän se jo sähkö. Riis pistä ovet lukkoon. Se ei tuu kukaan ulos. Ei! Niin on tuolta muuttuu napulit. Pian mahdollisimman kovakin. Niin sulta puuttuu sun nappula tässä on. Risse muista semmonen biisi, se Low Range. Mä otan eteen he setti. Tai se Lemarin se. Niin no, kyllä sitä Lilsonin settiä löytyy. Sen tapaista musiikkia, mikä se on kovaa. Kokeillaan teknopop. No joo. Sääntö. Tuossa tuli Se on sitä itsekin kameraa. 299 on halvimmat, mutta nää on ihan hyviä. Ostan 2 katiskin korkeampaa. Laitetaan se. Ei maa. Älä nyt kuvaa! Anna nyt sitä vitsiä soittaa. Nyt tää joutuu. Häirittiinkö me teitä? Ei! Hyvä! Mä vaan sanomaan, että nyt tuli niinku pikkusen liikaa musiikkia. Ei vai, laita isommalle. Anna kierrän paljon.